ne liian väsyneen nukkumaan, niin ne ei nukana. Mutta sitten kun herää aikaisin, joo, ja, sit, ne ja ne nukkuu yöllä huonosti. Niin. Jos sä viet ne niin kun nukkumaan hyvissä ajoin sänkyyn, hyvin syötettynä, kylvettynä, luet niille pari kolme kirjaa, niin pääsee niin kun rauhassa silleen vähän niin kun kyllästyneenä nukkumaan, että nukkuu hyvin. Ihmisten pitäisi tehdä ihan samalla tavalla. Mutta niin kuin sä oot sanonut, sä oot joskus sanonut, että hei, mä menin oikeasti eilen 20-30 nukkumaan. Mä nukun aina saanut koko yön. Niin. Mä oon aina ihan eri olo. Mulla oli eilen yli 6:30 asti yhdessä. Sitten mä nukahin ehkä 12 aikaa. Heräsin yöllä painajaiseen, missä mä olin myös lentokentällä. Mä en saanut taksia eikä mitään. Mä katsoin, että tuli niitä aikaa, että toi lento. Mä en nukki. Mä ajattelin, että oli hirveästi. Oli vielä kaksi taksia. Oli semmonen tilaustaksi, mikä mä tiiin, että halvempi oli normitaksi. Mä tää maksaa paljon. Mä en sitä normitaksia, mä en suostu ottaa. Sitten mä otin sen normitaksi. Mä huomasin, että mulla ei ollut passia. Mä olin, että no, pitää